Joo, 16. 16. päivä heinäkuuta. Helvetin komea ilma. Tulipahan jälleen puitua kilometri. Vauhtihan voisi toki olla nopsampi ja tyyli taitavampi, mutta minkäs tekko ei ole uimakouluja käyty, kun ohi menne joskus ala-asteikäisenä muutaman kerran jonkun meidän jalkojen välistä yritetty moskia ja sitten seurautu lasten uimakoulua, niin tyyli on mitä on, mutta kyllä tätä suosittelee tätä Tampereen maahuimalaa. Ei tuolla järvellä uskalla tämmöistä mälliä, kun kilometri vetää suonenveto tai muu, niin siellähän oot saatana veden pohjassa. Ei muuta kuin tervetuloa Tampereen maa-uimalaan kuntavaaliehdokas Seppo Lehto Tampere kuntavaaleissa 25. Tää on ainakin ollut hyvä sijoitus, itse uimahallinen, mutta miesten pukutilat, mitkä on tuolla, niin voisi olla vähän niin kuin edenjuoksut paremmin suunniteltu, ne on perkeleen liukkaat. Mä yleensä vaihdan tuossa vessassa sitten housut, niin ei tarvitse perkele liukastella. Ne on ihan näljäiset välillä, niin kuin kalan mateen nahka. Mutta ei mitään, kaunista ilmaa jatketaan. Yritetään uimalla pitää itsemme ruorussa. Syksyllä alkaa sitten taas tanssin paikka. Se on murhaa.